No pitäskö kertoa pieni tarina tästä kappaleesta? Me haluaisin kertoa sen aikaa. No mä voin kertoa, että... Tää sopii hyvin. Tää liittyy sellaiseen kuin tämmönen kuuluisa sasapoli plus Stan Getz. Sitten oli päässyt huumeistaan eroon. Ja muuten 60-luvun alussa lähti sitten Jose Gilberton ja tämän Astro Gilberton ja tämän säveltäjän Antonio Carlos Jobimin kanssa Rio de Janeiro niin tutustumaan bossanovaan ja tekemään niin siellä musiikkia. Niin siellä tämä säveltäjä teki tämän sellaista tytöstä, joka käveli siitä sen kapakan ohi joka aamu, missä ne oli, niin ostamaan äidilleen tupakkaa ja kaikkea muuta. Ja, et se ei niinku tässä biisessä sanotaan, niin kävely rannalle, vaan se käveli sitä kattomaan. Ei kävely mereen. Ja sitten tästä tytöstä, joka oli se on kuin Helen Pinjenho, niin siinä sitten sen jälkeen tietenkin, kun amerikkalaiset selvittivät, että kuka se on se tyttö, mistä on tehty, niin siitä tuli sitten valtavan kuuluisa malli ja menestynyt liikennainen Rio de Janeirossa. Ja säveltäjän mukaan on nyt Rio de Janeiron kansainvälinen lentokenttä nimetty. Ei paineita! Joo. Ja minä haluan vielä sanoa tässä, kun nyt kerran olette kaikki siinä, tai melkein kaikki ainakin, että on ihanaa nähdä teitä kaikkia täällä. Kiva kun tulitte. Ja eivät nämä esitykset varmaan tähän vielä lopu, mutta toivotaan paineita teille kaikille. Ja juhlat jatkuu hamaan aamuun asti. Eli ei myöskään paineita kotiin menemisestä. Ihan normaalisti kaksi kertaa säkeistö, sitten kertsi, sen jälkeen yksi säkeistö. Ja sitten neljä säkeistöä ja soo, sitten kertsi, yksi säkeistö on muistatko? Umbricano! Vamos, alta mennä! Thank you.
Tietenkin. Joo, ranskalaiset. Joo, tietenkin. Joo, tietenkin. Joo, tietenkin. Joo, tietenkin. Joo, tietenkin. Joo, tietenkin.